No mikä sit meininki? Mä haluun mennä kotiin. Pakkohan tää nyt olla jotain, mistä tykkään. Has been accused of purchasing and then selling local treasures to foreign collectors. And Tommy, he hasn't contacted you? Adriana on kidnappattu. Täh? Sä oot kattonut liikaa leppoja. Sä oot kattonut vaan vähän liian vähän. No, tässä on nyt vähän tilanne päällä. Joo, mä oon lomalla Kreikassa. Te voidaan napelit riepit sirikään.